Terve! Ja terveiset Kuhmosta. Lähdettiin talven ensimmäiselle päivän retkelle ja tultiin tänne Jämäsvaaran maisemiin, missä kesällä oli raastiviikko. Täällä on tuhansia ihmisiä juossut ympäri soita ja kankaita. Ilma on kyllä mukava, kun 4 astetta oli pakkasta ja lunta ei ole kyllä vielä kuin reilu 10 senttiä. Mutta luvikengillä lähdettiin, nuo suot on mukavia nyt lipsutella, kun niissä on jääkansi päällä tai alla tuossa lumen alla, niin mennään ihan pintoja pitkin. Että on kyllä mukava kävellä. Tässä on tarkoitus päivän aikana kierrellä näitä tulentekopaikkoja. Nyt tultiin tähän Kaksilampiselle ja tähän oli joku kilometrin matka tuosta Venäjärven tieltä, mistä lähdettiin. Ja sitten käydään Hepovaara tai Hepolammen laavulla. Ja sitten tarkoitus olisi siitä vielä jatkaa matkaa Jämäsjärvelle ja Jämäsjärveä pitkin niin Jämäshoville, eli siellä Jämäsjärven sisällä. Jämäsjärvessä on semmoinen pieni saari niin, ja siellä on autiotupa Jämäshovi. Niin sinne mennään niin kuin makkaranpaistoon ja vähän vietetään aikaa ja nautitaan tästä luonnosta. Uutta pitkospuureittiä on rakennettu. Tätä ei ole kyllä ennen ole. Hepovaara Rintteellä olla. Tästä ei olekaan enää pitkästi tuohon Hepolammen laavulle. Tästä vaan alamäkkiä kalliorin, että laskeuvutkaan, niin pitäisi laavu ruveta näkymään. Siinä pysähdyttää vähäksi aikaa, voi vaikka kahvit hörpästä ja sitten vielä jatketaan matkaa sinne Jämäshoville. On kyllä ollut loistokeli kävellä näillä lumikengillä, että mennään ihan pintoja pitkin. Mutta on täällä hiljasta. Ei kuulu paljon luonnon ääniä, mitä nyt nämä lumikengät rouskuttaa, mutta Pupu Jussin jälkiä on nähty ja joku pöllö siitä äsken lähti, mutta siinäpä ne on melkein, tikka oli. Siinäpä ne on melkein mitä on nähty. Että.
Kirves on ja tuli puita. Tämä Hepolammen laavu niin oli rastiviikon aikaan, niin tässä oli juomapiste. Tämä oli kaukaisin juomapiste, mikä oli niinku, varmaan moni kävi tässä kyllä suunnistuksen aikana. On huoltomiehilläkin ollut melkoinen kantaminen, että on tänne saaneet ne juomat tuottua, mutta varmaan tarpeen on ollut. Ei kai, tästä pitää lähteä kohti Jämäshouvia. Melko jyhkeä mänty on. Itse asiassa tässä on vanha terva hautapohja. En tiedä näkyykö tässä kuvassa, mutta nyt penkat tässä näkyy. Ja katsotaanpa minne ne on laskenut sen terva. Kyllä, tervakuoppa näkyy sitten siinä. Täällähän ei niinku Jämäsvaaran alueella, niin täällä ei ole niinku pysyvää asutusta ollut niinku koskaan. Tai ainakaan tiedä, että olisi ollut. Mutta tämä on kautta kulkupolkuja täällä on ollut.
Jämäshovi. Juhlava nimi on kyllä tälle paikalle. Liekö henkilökuntaa paikalla? Henkilökuntaa! Heti tulet! Jospa se siitä syttyisi. Sehän meinaa vaan savuttaa silmiä. Se joutuu vähän siitä. Tämä Jämäsvaara suojelualuehan on melko uusi. Tämähän on perustettu vuonna 2000. Ei tämä on 23 vuotta vanhaa, mutta toki nämä metät ja ympäristöni on huomattavasti vanhempaa. Tämä on 27 neliökilometriä kooltaan. Täysin luonnontilasta lähes. Ja niin kuin tämä järvikin, niin on melkein luonnontilainen. Ihan tuossa länsipäässä on pari ojaa, jotka laskee tähän järveen. Muuten tää on ihan luonnontilainen. Ihmiset kalastelee tässä järvessä. Tässä on siikkaa ja muikkua ainakin, jotka on niinku hyvin täällä menestynyt. Itekin on joskus kalastellut isäukon kanssa, niin kuljettiin täällä monet kesät. Oli joskus talviverkot. Talvella vaan vähän hankalampi, kun ei joutunut tiet auki. Näytti siinä jolla olevan verkot nyttenkin. Hieno paikka. Tämä Jämäshovi tässä, tämä rakennus, tämähän on rakennettu jo paljon aikaisemmin. Ihan kalastustuvaksi paikalliset on rakentanut, mutta nykyään tämä on niin kuin kaikkien käytössä autiotupana. Tämä on aika vaatimaton, semmonen pieni makkualusta. Kyllä siinä sopii muutamia henkilöitä yöpymään. Ja hyvä kamina siinä on, sen verran tiedä, että se kyllä lämpi ja todella jouttui. Nää rupesi jo makkaran paistoon, vaikka ei se on vielä hiilostakaan. Hättäinen kun on. Jäätä oli tuossa, en kehannut hakata edes kirveellä, mutta ainakin 15 senttiä kautta on jäätä. Hyvin päässä. Lumitilannehan on vähän, että eihän täällä saaressakaan kuin 5 senttiä lunta ei ole niin kauttaalta, niin se on sen 10 senttiä. Se lumimäärä, että nythän on aivan huippu alkutalvi, että on ollut pakkasia, mutta ei ole sitten lunta tullut, niin kulku metissä ja maastoissa niin on kyllä hyvää. Tietysti ihan pelkästään jalkaisin kulukko, niin siinä on pieni hanki tuossa lumen päällä, että se sille tymppästi höksäyttää, mutta lumikengillä on hyvä. Vilkastetaanpa sisälle, mitä täällä näkyy.
kamiina. Ja makkualusta on siinä ja patjakin löytyy. Ja pieni pöytä. On jyhkeätä kalliokka.
Meidän reissu alkoi olla nyt tässä. Tästä sai kyllä mukavasti voimaa taas arkeen. Mieli piristyi ja jotenkin on se niin mukava täällä luonnossa olla, että voi. Kiva, jos jaksat olla mukana ja katsoa videoja. Laitahan peukkua ja kanava tilaukseen. Moikka! Kuhmohan on täällä Kainuussa Kajaanista semmoinen 100 kilometriä itäänpäin, niin löytyy Kuhmo. Ja sieltä sitten kun ajatellaan, että missä se Jämäsvaara on, niin se on noin parikymmentä kilometriä tältä Kuhmosta niin tänne etelää kohti on itse Jämäsjärvi täällä. Se Jämäsjärvihän on 4 kilometriä pitkä täällä. Ja tänään me lähdettiin täältä, tultiin ensin autolla täältä tätä Jämäsjärven tietä ja käännyttiin Venäjärven tielle ja sitä joku kilometri tuossa ajettiin tähän mutkaan ja tältä mutkasta sitten lähdettiin lumikenkäilemään tästä Kankkaa ja suota pitkin näin 2 lammen kautta tähän 2-lampisten laavulla. Siitä me jatkettiin sitten matkaa näitä suojuottajia pitkin tänne Hepovaara kylkeen ja sieltä sitten vaaran reunustaa pitkin tänne ylös ja sitten täältä tätä kalliorinnetta alas Hepolammin laavulle. Täällähän me juottiin ne kahvit. Täältä sitten mentiin pitkospuita pitkin vähän matkaa tosta ja mentiin suoraan tuohon Jämäsjärvelle ja sitten siitä Jämäsjärveä rantamia pitkin ja sitten täältä tänne Jämäshoville autiotuvalle. No sieltä me sitten lähdettiin makkaranpaiston jälkeen, niin mentiin tästä järven yli. Tämä on yllättävän syvä tämä Jämäsjärvi, kun se täällä on Kylmälohessa on 32 metriä näyttää tämä syvyyskäyrä vettä, että on aika syvä on täältä päästä tämä järvi. No kuitenkin me käveltiin ja tästä tätä Jämäsvaaran kurua pitkin tänne polulle asti. Ja sitten tuosta polkua pitkin noustiin tuo vaara ylös. Ja sieltä me sitten suunnattiin aika lailla suoralla suunnalla tätä kangasta pitkin tänne suolle asti ja sieltäpä sitten aika lailla suoraan tähän mutkaan tähän autolle. Että semmonen reissu meillä oli. 8 kilometriä oli askelmittarin mukaan tämä matka tässä. Ihan kiva reitti silleensä, että kuitenkin useampi taukopaikkamahdollisuus on ja jos haluaa kulkea vähän niin kuin omia polkujaan. Tänne oli jotakin uusiakin polkuja jo tekkeellä, että todennäköisesti käyttää hyödyksi näitä rastiviikon aikaisia polkuja. Eli että täällä huomasin, että kun täältä 2-lampisten laavulta lähdettiin, niin tässähän oli niin kuin ylityspaikka tehty, eli pitkospuut tehty ja täällä oli sitten Epovaaran kylkeen, tänne oli toiset tehty takaisinpäin. Todennäköisesti tällä Särkivaaran puolella käypi joku, tulevaisuudessa käypi joku lenkki, eli pääsee periaatteessa täältä vähän niin kuin ympäri lenkillä sitten kesäaikana näitä polkuja pitkin. Mutta sieltä varmaan tulee sitten tietoa kyllä kun polut on valmiit.